No niin, ajattelin tekasta tästä videon täysin käsikirjoittamatta ja yllättäen, mutta kun olen täällä kokouksessa Lieksan puolella ja lähden tässä just ylittämään jäätietä ja tää on niin ainutlaatuinen juttu ja on mukava keli ja tässä on monia mielenkiintoisia juttuja, niin ajattelin tässä tekasta pienen videopätkä. Eli tästä kun lähdetään tähän jäätielle, niin tää siis avautuu Pieliselle ja mennään kohti Kolia. Tässä mennään kohti Kolia. Tässä on ensinnäkin hirveän leveä tämä baana ja näkyy tässä, että on 50 kilometrin tuntinopeus ja ohituskielto. Ja sitten tässä on erikoisuus, tuossa näkyy niin kuin oikealla puolella niin retkiluistelurata. Se on kyllä hieno juttu, eli 8 kilometrin mittainen on tämä jäätie ja tässä retkiluistelurata menee tuossa oikealla puolella. Ja missä maisemissa, jos tuossa katsotte, tuolla näkyy Lomakolin rinteet tuolla oikealla ja sitten tässä näitä kolivaaroja. Ja kohta käännän tuota kameraa, niin näkyy tuo Ukkokoli ja auringon lasku vielä tässä. Tuolla toisella rannalla. Siellä erottuu pikkusen Ukkokolin rinteet loistavassa iltavalaistuksessa. Tämmöstä Pohjois-Karjalasta hienoutta saa ihailla tässä kun ajelee. Parasta tässä tiessä on tietysti se, että tää oikaisee Kolin-Juukan väliäkin lähes 60 kilometriä. Tossa kun käännän kameraa tuonne, niin näkyy, että siellä näkyy sitten niitä Juuan rantoja. Tää on kyllä upea auringonlasku laskee tuonne Kolin taakse. Kolin taakse tuo aurinko ja tässä kyllä mieli lepää. Kannattaa joskus käydä testaamassa tämä, vaikka ei olisi mitään asiaa tänne. Pahoittelut tuosta, että kuva vähän tärisee. On kojetta alussa kiinni ja tää tie ei ole ihan tasainen. Tää on tietysti jäätie ja siinä on erilaisia muotoja ja aika paljon hyppiä aina välillä tämä. Siitäkin syystä tämä on alhainen nopeusrajoitus. Ja niin kuin näkyy tässä välillä, niin täällä on näitä luistelijoita ja sitten täällä on kävelijöitä. Niin pitää olla varovainen. Tässä näkyy tämä retkiluistelubaana. Mutta miksi minä tulin tänne katsomaan, niin täällä on valtava hieno erikoisuus. Täällä on siis taukopaikka, jossa on penkki ja riippumatto. Siis keskellä Pielistä on käyty laittamassa tähän jäähän kiinni 2 tolppaa, jonka siis välissä on riippumatto. Eli kun katsoo täältä, niin siis Koli näkyy tuolla edessä, niin tähän voi tulla ottamaan torkut tämmöisiin maisemiin. Katsomaan vaikka auringonlasku riippumatosta. Eli kun luistelee tuolta pitkän baanan 8 kilometrin päässä, niin tää on noin puolessa välissä. Ja sitten yksi erikoisuus vielä tässä setissä on, täällä on postilaatikko ja täällä on Lieksan lehti, jota voi sitten lukaasta ja kirjoittaa vihko, että kuka on ja minkä verran on luistellut. Kyllä loistava innovaatio. No niin, ja tähän se sitten kohta päättyy tämä jäätie näissä maisemissa, näissä valo ottaa hienosti tuohon peilikirkkaaseen jäähän ja saavuttaa tähän Lomakolille. Ukkokoli jää tuonne edelleen tuonne vasemmalle ja täällä on siis loistavat puitteet nytten, hiihtolomat on alkamassa 8, 9 ja 10 viikkoja. Loistavat liikunta, urheilu, mahdollisuudet on laskettelua, hiihtoa, lumikenkkää, moottorikelkkaa. Ja nyt uutena retkiluistelua vielä Pielisellä ja Kolin maisemissa. On Juuan kunnan matkailupalvelut, on Lieksan matkailupalvelut. Kaikki mahdolliset. Kyllä me ollaan kaikki ylpeitä tästä Pohjois-Karjalasta ja Pielisestä. Ja tule sinäkin kokemaan tämän mahtava Pielisen altaan matkailukokous.